Tchadam! jakso 346. Nyt ei kyllä tule mikään Volvo mieleen tuosta lu lu lukemasta, mutta tota, ehkä me voidaan elää ilman sitä. <laughs> Eli tänään aiheena eläkeuudistukset. Niitä pukkaa. Ja nyt niin kuin katselijat tässä huomaa, niin Miikka ja minä istutaan sohvalla, joten rumpujen pärinää. Se tarkoittaa sitä, että meillä on tänään täällä vieras. Tervetuloa Veritaksen toimitusjohtaja Karl Haglund. Kiitos. Joo, tervetuloa munkin puolesta. Kiitos. Sullahan on aika vaikuttava tausta, puolustusministeri EVP, nyt veritaksen eläkevakuutusyhtiön toimitusjohtaja, mutta kertoisitko kuitenkin lyhyesti, mistä sä oot maailmaa ponnistanut ja miten sä kuvailisit itseäsi, mitä sä oot tehnyt muuta? Hmm, hyvä kysymys. Lyhyt oon, intro. Joo, mä oon hankkeen, jota lapsuuden asunutta tai pääkaupunkiseudulla tosiaan eväkeyhtiön toimitusjohtaja nyt toista vuotta ennen sitä vähän kansainvälisissä tehtävissä aksenturea ja sitten tehtynyt olla kansanedustajana ja Euroopan parlamentin jäsenenä ja ministerinä ja vähän muuta. Istun parin pörssiyhtiön hallituksessa ja Aika nä näiltä horisonteilta mietin maailman menoa. Nyt kun maailmanmeno meno on niin hurjaa, niin mua etenkin kiinnostaa tämä puolustusministeri EVP. Me tiedetään, että presidentti on armeijan ylipäällikkö, mutta mikä tämä puolustusministeri tässä rankingissa ollaan? Koska nyt jos tässä on kaksi alokasta sohvalla, mm. kuinka puolustusministeri komentaa heitä? Mikä on puolustusministeri rankingissa? tässä? No kai se siellä rankingissa poliittisesti on numero kaksi, mitä tuo näihin äh, turvallisuuspoliittisiin juttuihin, mutta onhan se käytännössä tosi paljon niin kuin, tärkeitä kiinteitä yhteistyötä aikanaan. Oli Saulin kanssa tosi, tosi hyvä yhteistyö ja vietti asioita eteenpäin. voi asiat tuli menossa väärään suuntaan. Esimerkiksi tämä kriimin miehitys tapahtui just silloin, kun olen jäämässä pois. Sitten mi asiathan on mennyt erittäin paljon huonompaan suuntaan. Ja ihan nämä viime päivien tapahtumat, missä todennäköisesti venäläiset ovat sabotoineet tämän kaasuputken, niin kuin osoittaa sitä, että me ollaan menossa suuntaan, missä oikeasti pitää varautua kaikenlaisiin tapahtumiin. Ja, ja onhan se tosi vakava paikka ja vetää niin kuin sekä vakavaksi että vähän täytyy Tarvii katsoa, mihin tämä on mennyt. Ja itse olin ehkä, tai kuulin siihen joukkoon aikana, joka oli aika kriittinen kautta kyyninen Venäjän suhteen. Mua pidettiin aika Venäjä-kriitikkona tai venäjä vastasena, mutta näin jalkikäteen katsottuna se oli ikävä kyllä vain realismia. Niin nyky nykyään puhutaan, että sä olit kaukoon viisas. Mm. Sä, sä olet niin historian oikealla puolella niin tässä väittelyssä. Mm. Se, se vaan on äänen... niin toisille niin äärimmäisen tärkeää, että, että ei vaan käy niin, että sä päädyt niin historian väärälle puolelle niin kuin No niin, se voi varmaan ajatella. Ja mä ehkä ajattelen niin, että mä oon tosi iloinen, että kaikki ne, jotka aikanaan suhtautuivat liian myötämielisesti tai hieman liian optimistisesti esimerkiksi Venäjään, niin sitten kun tilanne meni hyvin vakavaksi silloin puolitoista vuotta sitten, kun tämä sota laajamittaisesti alkoi Ukrainassa, niin hyväksyvät niin kuin siinä vaiheessa viimeistään ne tosiasiat, että näin ei, homma voisi Suomen osalta jatkua, ja saatiin tämä NATO-jäsenyysaika ja muuta, jotka, joka osaltaan on, on niin kuin vienyt Suomea niin kuin parempaan asemaan turvallisuuspoliittisesti. Veritaksella on syvät juuret Ahvenanmaalla erinäisistä syistä, ja, ja tota, nyt sitten hallituksen jäseneltä on kuullut tällaista huhua, että Ahvenanmaalla on venäläinen konsulaatti, että Veritas olisi niin kuin, rakentamassa tälle tontille tällaisen pilvenpiirtäjän ja vuokraa sen NATOlle, et, et, et tota, miltä tämä kuulostaa, että onko nämä oikeasti näin myötämielisiä nämä tähän NATOon? meihin ne on tosi myötämielisiä, mutta NATO on niin hyvä <laughs> kysymys. Väittäisin, että suurin osa ahvenanmaalaisista itse asiassa ovat hyvin myötämielisiä NATOon. Sittenhän siellä on se vanha niin kuin, ää, perinne, että he ovat demilitarisoitu. Niin demivitarisoitu Vyöhyke tai alue. Sehän on nyt semmoinen, mikä varmaan tulee tavalla tai toisella uudelleen tarkasteluun, on ainakin monen henkilön niin kuin mielessä. Se, että onko poliittista halukkuutta oikeasti nostaa se kysymys, se on eri asia. Mm. Mutta kyllä sen huomaa, mä tuin Avenamaalta itse asiassa nyt työvä ja ää, kiva myrsky tuolla Suomenlahdella, mutta on selvää, että kun mä tapasin nyt tässä viime päivinäkin paljon niin ja, ja johtuen mun taustoista, niin tämä on semmoinen teema, mikä usein niin kuin nousee. Niin, niin kyllä siellä huomaa, että se ajattelu monen tavallisen kansalaisen suomalaisen ahvenanmaalaisen niin mielessä on muuttunut suhteessa siihen ahvenanmaan asemaan ja suhtaudutaan hieman huolestuneesti siihen, että ahvenanmaalla tosiaan ei ole niin 24-7 semmoista samanlaista valmiutta reagoida sotilaallisesti asioihin kuin muualla Suomessa. Niin, näetkö siellä tuota merellä venäläisiä aluksia ja ankkurit laahaten etenevän <laughs> sitten pitkin? No, yritin nukkua, mutta oli hirveä myrsky, että hyvät pysy sängyssä. Mutta et, et, e, kyllä mä nyt yritin nukkua sen verran, että ei nähnyt, mutta se olisi varmaan ainakin niitä rajavartiolaitoksen laivoja nähnyt, että ne varmaan nyt päivystää siinä kaasuputkella 24-7. No entäs tämä, tota, entiseltä puolustusministeriltä kysyä kantaa tähän Venäjän Ahvenanmaalla olevaan konsolaattiin? Sehän on niin vissiin sopimuspohjainen juttu ja, ja, ja tota, sopimuksia pitää totta kai kunnioittaa, mutta. Niin no, Venäväistä on osoittanut viime vuosina, että he eivät kunnioita mitään sopimuksia. Sitten se kysymys kuuluu, että mihin johtopäätöksiin se niin meidän muiden osalta johtaa. Mm. Kaikki on niin diplomaattisia. Kuka ne osaa oikein ottaa kantaa tähän kysymykseen? Nyt no, on aika kaukana eväkeyhtiön <seks> svääristä tämä Venäjän konsulaatti, mutta ymmärrän hyvin, että, että keskustellaan siitä, että onko se enää tarkoituksenmukainen. Rahaporissa asiat, mitä me puhutaan, täällä on todella kaukana rahaponisvääristä. mutta aina meillä on mielipide näistä asioista. <sihö> tuota. <sihö> Sellainen <sihö> löytyy aina, niin. mutta tota, hyvä on. Mennään, mennään tota, päivän aiheeseen eli tota, elegeen uudistusta pukkaa. Ja, ja tosiaan ne niin, niin alustuksena, niin todettakoon, että edellinen eläkeuudistus on vuodelta 2017, jonka jälkeen tämä syntyvyys on tippunut Suomessa merkittävästi, ja tämä nyt aiheuttaa tällaista huolta jonnekin 30-50 vuoden päähän, että miten on, että riittääkö rahat? eli kuluja eläkkeitä on joko pienennettävä tai sitten tuloja suurennettava. Hallitus on asettanut tavoitteeksi, että tulevan eläkeuudistuksen on tasapainoitettava julkista taloutta miljardilla eurolla. Mikä avuksi? Tämä on niin tämä, tämä suuri kysymys. Ja tuota, eläkemenoa hillitsevistä keinoista niin on mainittu eläkkeiden nousuun leikkuri, eli laitetaan indeksikorotukset tauolle, työttömiltä eläkekertymät pois on vilautettu, Eläkekertomia pohdittu leikattavaksi myös heiltä, jotka olisivat sairauspäivän rahalla hoitamassa kotona lapsia, suorittamassa tutkintoa, koulutuksessa tai kuntoutuksessa sitten tällaisena viimeisenä huomiona, niin tietenkin myöskin tämä, että nämä kaikki sääntömuutokset vaikuttavat myös ihmisten käyttäytymiseen. No entä sitten rahoituspohjaa vahvistavista keinoista, niin Orpon hallituksen työllisyystoimet tähtäävät siis tällä hetkellä siihen, että saataisiin 100 000 työntekijää enemmän töihin. Kannattava työperäisen maahanmuuton kasvattaminen on tietenkin toinen tapa. Ja sitten tällainen kolmas juttu rahoituspohjaa vahvistavista keinoista, lisää tuottoa sijoituksille. Mutta nyt kuitenkin pohditaan sitä, että, että kun eläkejärjestelmä on periaatteessa niin kuin ikuinen järjestelmä, niin onko se järkevää, että keskimäärin on 50 prosenttia varoista on sijoitettu osakkeisiin, jotka tunnetusti tuottaa parhaiten pitkässä juoksussa, vai olisiko siinä idea niin kuin jollain tavalla mahdollistaa niin kuin suurempi osakeriski ja, ja, ja tota sillä tavalla saada edes vähän parempaa tuottoa, joka, jolla olisi merkittävä vaikutus rahojen riittävyydelle totta kai riskitkin myöskin sitten kasvaa, että tällaisen intron jäljeltä, tämä oli aika tylsä tällainen monologi, mutta tota, noin Oli. Tuo oli ihan liian pitkä. Niin oli, mm. mutta to, mm. <laughs> todettakoon se <laughs> nyt heti tähän, mutta siirrytään nyt sitten siihen, että mitä tähän sanoo eläkeyhtiön toimitusjohtaja. No sä Martin sun niin sanotussa tylsässä introssa niin aika hyvin pähkinänkuoressa kuvausta, en tiedä, oliko se pähkinänkuori, aika iso pähkinänkuori, mutta joka tapauksessa Kulkospähkinä. Joo, kuori. Joo. ehkä niin, että tosiaan se iso pointti on se, että Suomeen syntyy vielä vähän lapsia, jolloin tietenkin yksi tapa reagoida tähän olisi se, että saataisiin ihmisiä muuttamaan Suomeen töiden perään. Ja sen eteen on tehty se oikeasti liian vähän. Ja, ja sillä, että tänne muuttaisi enemmän ihmisiä töihin, olisi hyvin positiivinen vaikutus myös eväkejärjestelmää ja tämä on varmaan niin semmoinen iso keino. Toki on hyvä nyt sanoa, että se ei kyllä ole nyt siellä eväkeuudistuspöydässä yhtenä keinovalikoivana, vaan siellä tarkastellaan eväkejärjestelmää hyvin niin kuin suppeasti, jolloin niin kuin tarkastellaan lähinnä eväkemaksuja ja eväkeetuuksia ja sitten tätä sijoituspuolta, mitä itse kuvasi äsken. Mutta se iso keino vaikuttaa tähän on niin kuin se, että saa tästä väestön kehitystä kehittymään niin kuin parempaan, otovisempaan suuntaan. Mitä sitten tulee näihin niin keinoihin, niin on täysin selvää, että ollaan tilanteessa, missä esimerkiksi julkisen sektorin eläkkeitä, jotta sijoittaa keva, eli kuntien eläkevakuutus, hoitaa myös valtion ja kirkon ja Suomen Pankin eläkkeet, niin he sijoittaa tällä hetkellä ja saavat sijoittaa tulevaisuudessa vielä isommalla osakeriskillä kuin yksityiset eläkeyhtiöt. Ja niin tavallisen palkansaajien niin tasapuolisuusnäkökulmasta, niin jos näin jatkuisi, niin silloinhan kohdistuisi yksityisiin eläkkeisiin paljon suurempi maksupaine kuin julkisen sektorin eläkkeisiin. Mm. Jos julkisen sektorin eläkkeitä saa sijoittaa paremmalla tuotolla hyvin ajan, niin se vähentää sitä maksupainetta. Niin ihan vaan tasapuolisuuskin näkökulmasta on selvää, että olisi loogista, että suodaan vastaava osakeriski yksityisyyden eläkevaroille, kun niitä silti sijoitetaan hyvin pitkäjänteisesti. Ää, ei puhuta mistään valtavasta riskin lisäämisestä, vaan mautivisesta järkevästä. Ei, oteta, ei sillä tavalla, että siirrytään niin kuin 100 prosenttiseen osakesalkkuun ja ei, otetaan ei siihen nimessä. vielä vipua päälle. Ei missään nimessä vaan, vaan niin kuin paljon, paljon mutta nyt tämä nykytilanne on tosiaan sen kautta, että se osakeriski on niin kuin suhteessa niin kuin kansainvälisesti, kun vertaa muihin, verta, vertaa muihin pohjoismaisiin ja pohjoismaisiin sijoittajiin ja ihan meidän omaan niin kuin julkisen sektorin eläkesijoittamiseen, niin se osakeriski on suhteessa hyvin niin maltiivinen ja siihen pitäisi niin kuin, puuttua. Mutta se ei kyllä yksinomaan nyt niin kuin varmaan riitä korjaamaan tilannetta. Ne ovat tosiaan lähivuosikymmenet on niin kuin, turvattu, että kenenkään ei nyt tarvitse rahapodin jälkeen miettiä, että saanko eläkkeeni niin kuin huomenna. Mutta sitten jos katsotaan pidemmälle, niin tämä niin heikko väestö, kolmekymppiset. Niin, tämä heikko väestönkehitys tarkoittaa jossain vaiheessa sitä, että jos nyt ei ajoissa etupeltoon reagoida, niin meillä on sitten ongelma käsissä jonkun vuosikymmenen jälkeen. Ja sen takia nyt tämä uudistus on taas tuossa pöydälle. Niin, mun mielestä on hyvin vastuullista, että niinku hyvällä niinku horisontilla korjataan ja parannetaan asioita. Et, et näiden lisäksi tosiaan tulee nämä etuudet, mitä sä Martti luettelit varmaan pöytään, ja sitten myös tietenkin maksupaine, eli se, miten paljon työnantajat maksaa, eväkemaksua. Ja siinähän sitten on vaakakupissa se, että jos niitä eväkemaksuja lähdetään hirveästi nostaa, niin se sitten vaikuttaa yritysten kilpailukykyyn ja halukkuuteen työllistää Suomessa. Että sekin on semmoinen aika haastava, haastava rasti, mutta toisaalta yksittäisten niin kaventaminen myös pitkässä juoksussa on aina hyvin niin herkkää asia. Totta kai, mutta siis, ja, ja se on, että, että niin kun me kun ollaan Rahapodissa meidän eläkejärjestelmää kritisoitu ehkä jokunen kerta, niin ehkä se pääpaino siitä kritiikistä on just kohdistunut siihen, että joo, totta kai meillä on niin siis kohtalaisen hyvät systeemit ja, ja, ja näin, mutta se on sen, onko se kohtuullista, että palkan maksajalle, työnantajalle, niin siitä palkkakulusta se eläkejärjestelmä syö sen 24, jotain prosenttia. Eli se on, se on, niin kuin, se on, niin kuin, se on, ihan jäätävä määrä. Niin, se puhuu neljänneksestä, eli 25 pinnaa, niin se on sellainen hieno tasaluku, jonka kaikki ymmärtää. Että jos tienaat neljä tonnia bruttopalkkaa, niin käytännössä se on tonnin kuukaudessa menee eläkemaksuja. Niin, tai, vielä ehkä niin, että jos työnantaja, jos sä saat, se on käytännössä näin, että jos sä saat sen vai, vähän päällä kolme tonnia bruttopalkkana, niin työnantaja on maksanut siitä osan, osan tota noin, niin, ennen kuin sä edes näet sen, niin, niin tota, eläkejärjestelmään osan, ja sitten sä itse maksat siellä palkkakuitellas osan, mutta yhteenlaskettuna, niin, niin jos se palkkakustannus työnantajalle on se neljä tonnia, niin tonni siitä on suoraan niinku eläkejärjestelmän rahoittamista. Joo, siis Ja, ja ää, näin se on, mutta on hyvä muistaa, että siis tästä on ollut sopimassa työnantajat itse. He mm. ovat itse luoneet, järjestelmän tai aikanaan luotiin 60-luvulla niin, että työnantajat ja palkansuojelut. Sopi, ja ne on myös ne, jotka nyt tästä neuvottelee. Minä mm. en ole siellä neuvottelemassa, te ette ole siellä neuvottelemassa. Martin toki on vähän niin kuin tämmöinen ay aktivisti Akavassa, niin hän saattaa päästä mukaan. Hän, niin on niin, hänkin. Ai säkin no, mutta sitten pääsette ehkä mukaan, mutta mä en pääse sinne Sä puhut ja niin varsinaisen AI-juntan kanssa. Joo, Sitä hyvä. Lähtiä. No, mutta sitten pääsette neuvottelemaan, mutta mä en pääse sinne neuvottelemaan. Et mä, mä toimeenpanen mm. sitten sen, mikä te olette päättänyt. Ja, ja hyvä näin, me iloisesti sitten toimenpanna niitä päätöksiä, mitä on tehty. Mutta siellä on tosiaan palkansaajajärjestöt ja työnantajat edustettuna ja te sitten neuvottelette keskenään toivottavasti mahdollisimman hyvän ratkaisun niin sitten päästään taas toimeenpanoon. Mutta sä mainitsit sanan 60-luku. Kuinka monta muuta asiaa 60-luvulta on enää voimassa? Jotenkin on, niin, että minkä, takia me roikotetaan tämmöistä asiaa, mikä ei toimi? Me tiedetään, että tämä pyramidi, jos se alun perin silloin, kun se laitettiin pystyyn tämä eläkepyramidi, niin se oli tälleen ihan normaali pyramidin näköinen nyt. Ja nyt kun se tässä tota, suuret ikäluokat vanhenee, syntyvyys laskee, niitä on vähemmän, niin se kääntyy tota, kärjelleen se pyramidi. Ja sen takia me ollaan niinku periaatteessa siellä 30 vuoden päästä näissä ongelmissa. Mutta ne ei ole ihan niin syviä kuin mitä sä nyt kuvaat. Nyt sä maalaat kyllä liian, liian synkkää kuvaa. Että on meillä on aina tosi leveä ja värikäs pensseli. Joo, mutta just mm. sen takia mun tehtävä on varmaan <laughs> vähän kuvaa. Että siis me ei vähän kansainvälinen ulkopuolinen taho arvioi meidän eläkejärjestelmää itse asiassa tasan vuosi sitten ja totesi, että me on yksi maailman parhaista järjestelmistä. Ja Viime vuonna todettiin, että kyllä tämä myös pitkäjoksus kantaa. Lähinnä kiitos sen, että me on rahastoitu niin paljon varoja, että vaikka tämä syntyvyys on heikko, niin se rahastoitu määrä, joka siis on, on pitkälti toista miljardia, niin se tasapainottaa tätä. Mutta on selvää, että nyt jos tämä väestönkehitys edelleen heikkenee, niin sen takia nyt tässä on vaan tämän äärellä taas kerran. Et, et, ja sen takia itse puinkin tästä niin väestön Mutta en mä silti usko, että kukaan haluaisi, että myös sellainen järjestelmä, missä me ei olisi eläkkeitä. Tai se, että, purettaisi tämä ja ajateltaisi, että on parempi, että jokainen sitten sijoittaa parhaansa mukaan. Toki se voisi olla hyvä ratkaisu, mutta hyvin se voisi olla erittäin huono ratkaisu. No mitäs tämä syntyvyys? Onko suomalaiset päättäjät heittänyt jo hanskat tiskiin syntyvyyden lisäämiseksi? Antti Rinne yritti vähän niin kuin tota mäkistartata sitä naimatalkoilla sitten. Ja ne ei nyt oikein tuntunut lähtevä yhtään mihinkään sitten. Mutta onko se nyt sillä tavalla, kun ne luvut, ne, siellä jotain pieniä pomppuja saattaa olla, mutta se tota trendi, se on, niin kuin, se on jyrkkää se on laskeva. Joo, Antti on mun entinen kollega. Kävi häntä vähän sääviksi, vaikka me ei nyt aina oltu asioista samaa mieltä, niin hän niin oli oikealla asialla, mutta se, että kun 60 mies alkaa puhua Syntyvyystaukoista, niin, niin se helposti keskustelu ajautuu väärin raiteille. Mutta sehän ydin niin ydinpointti oli oikein. Meidän pitäisi miettiä, niin kuin, tai poliitikkojen pitäisi miettiä, että mitä voidaan poliittisilla päätöksillä tehdä, jotta edesautettaisiin tai kannustettaisiin siihen, että, että Suomen syntyisi enemmän lapsia. Mutta on kyllä sanottua, kun mäkin olen vähän niitä poliittisia asioita tosiaan harrastanut, että ei se nyt ole ihan selvää kenellekään, että mitkä ne toimet sitten ovat. Voi aina ajatella, että suuremmat lapsivisat tai ammat perhevapaat tai muut voivat osaltaan ehkä kannustaa siihen, että syntyy enemmän lapsia, että ehkä sinne voi semmoinen syy-seuraus niin suhde syntyä, niin on hyvä miettiä, mutta sen takia itse puhun tästä työperäisestä maahanmuutosta, koska on täysin selvää, että on hyvin monia asioita meidän yhteiskunnassa, myös sääntöjen puolella, jotka vaikeuttaa yritysten mahdollisuuksia esim. tuoda Suomeen hyviä työntekijöitä töihin, vaikka niin kuin yrityksellä on jo henkilölle työpaikka tarjolla. Mm. Ja liikun erittäin paljon yritysjohtajapiireissä, jossa tämä on niin kuin toistuva aihe. Tilanne on hieman parantunut viime vuosina ja on tehty joitain päätöksiä, mutta on siellä edelleen tosi paljon tekemistä, jossa voitaisiin niin kuin aika helpoin toimenpitein lisätä sitä, että ne muuttaa enemmän väkeä töihin. Ja minkälaista väkeä tänne pitäisi tulla? Että otetaanko me kaksi ja kolmekymppistä, vai jos me otetaan lähes 60 hän on pari vuotta töissä täällä, saa kansalaisuuden ja menee sitten eläkkeelle rasittamaan tätä meidän ei, niinku ei, järjestelmää. Ei, sitten. ei, vaan meidän järjestelmähän perustuu siihen, että se sun eväke perustuu siihen, miten paljon saat itse, itse eläkettä tienannut, jos olet täällä vaan, viisi vuotta töissä, niin sitten se sun on sen mukainen. Niin hän se hän ei saa mikä on melkein sama sitten. kuin... Tuota... Niin, jos hän saa kansalaisuuden, niin sitten, mutta se kansaneläke on silti niin aika pieni osa tätä kokonaisuutta. Että, ää, kyllä se ensisijaisesti on niin, että vähän nuorempia ihmisiä ja, jos katsoo, että minkä tyyppisiä ihmisiä muutenkin muuttaa työn perään, niin ei ne yleensä 60 ole, vaan onhan ne nuorempia. Mun mielestä pitäisi päästä kaikki, jotka tulee töihin. Et, mm. et, et, et me tarvitaan varmaan niin kuin ihan kaikkia IT-alan osaajista, niin siivoijia ja ravintolahenkilökuntaa ja kaikkea maan ja taivaan väviltä. Kyllä me tarvitaan hyvin erinäköisiä ihmisiä pääsiä, että se on niin kuin työperäistä. Mutta mut siis tämähän se on, että, että nämä niin jos katsoo periaatteessa kaikkia maita, jotka on teollistunut, niin se syntyvyys laskee. Et se, on niinku, se vaan on niinku ominaisuus. Jopa Kiinassa syntyvyys on lähtenyt laskuun ja hehtaariluvoltaan, niin, niin jossain vaiheessa, jos siellä on nyt 1,6 miljardia ihmistä, niin kohta se puolittuu. Ja, ja siis puhutaan ihan tällaisesta, että siellä väkipienene niinku väki pienenee reilusti. Ei, ei siis niinku prosentin tai kaksi, vaan niinku 50 prossaa niin sadasvuodesta mitä se nyt on. Niin, niin, se on ehkä vähän niin kuin, vähän niin kuin uphill alkaa niin kuin myymään tällaista niin kuin, ä, Ja siitä päästään just, tämä alleviivaa sitä merkitystä, että, että tota, et, et sen takia niin, niin, niin työperäinen, mä käytän mielellään tällaista sanaa vielä, kannattava työperäinen maahanmuutto olisi niin kuin kova juttu tietenkin. Ja, ja tota, ja tässä niin kuin, tavallaan sitten tietenkin nousee mieleen sen, että no, et kaikille olemassa oleville yrityksille rekrytointipassit, vaan kertoa, että sinä, sinä sinä tulkaa tänne duuni Avot, sillä se on hoidettu. Ne tulee suoraan jostain Suomeen töihin. Ja, ja tähän tota, ja ei ole niin kuin, jos se on näin, jos se yritys rekrytoi, niin sitten ei voi, voi niin kuin, Silloin on carte blanche. Ja, ja siis totta kai se Ruotsissa on nähty tällaisia lieveilmiöitä, että joku perustaa firmaan ja sitten se menee niin kuin alkaa muodossa näyttää ihmiskaupalta se touhu. Että ei tietenkään niin, että totta kai, että voidaan vaikka sanoa, että pörssiyhtiöt rekrytoi itse. Niillä on rekrytointipassi ja tervetuloa ja tässä on se duunia, menkää tonne asumaan ja näin tämä menee. Jos tällainen rekrytointipassi ajattelu sallitaan, niin sitten myöskin se avaa sen pullonkaulan niin ulkomaisten suorien investointien osalta. Et siltä osin, kun niitä harkitaan, niin siellähän on yksi iso argenta kohtaan on se, että riittääkö tekijöitä. Ja jos meillä on sellainen tapa ja mielikuva ulkomailla että Suomesta, että me kiusataan kaikkia työperäisiä maahanmuuttajia, niin ei ne sit välttämättä halua tänne investoida. Mutta sitten jos me sanotaan heille, että hei, rekrytoikkaa vaan ketä, ketä huvittaa, Et ottakaa ensin koti niin ne, mitkä railtajan tai nummelta löytyy ja sitten ma maailman loput, niin, niin tota, no problem. Uskotko itse tähän ulkomaiseen maahanmuuttoon, sitten, että, no, että se on tämmöinen, e tota, joka ratkaisee tämän kaiken? No ei se nyt kaikkea ratkaise, mutta kyllä se on niinku erittäin tärkeä osa tätä osaratkaisua ja se ei nyt liity vain eläkejärjestelmään, vaan laajemminkin siihen, että jos me halutaan ylläpitää niin sanottua hyvinvointivaltiota, niin kyllä me tarvitaan myös senkin näkökulmasta ihmisiä tänne enemmän ja, ja on selvää, että meillä ei nyt tällä hetkellä Työn ja, ja työn tarjonnan niin kuin kohtaa ihan niin kuin kysyntä ja tarjonta ei kohtaa tällä hetkellä Suomen työmarkkinoilla. Me on aika paljon väkeä työmarkkinoiden ulkopuolella, samalla niin kuin moni moni ala valittaa sitä, että he eivät saa työvoimaa. Niin kyllähän tähän on jotain tehtävä. On varmaan niin, että, että osa näistä toimenpiteistä, mihin tämä nykyinen hallitus tähtää, on se, että saadaan myös sitä niin kuin, äh, niitä suomalaisia töihin, jotka ei tällä hetkellä ole töissä. Sekin on varmasti tavoiteltava asia, mutta sen lisäksi niin, niin, niin näyttää kyllä siltä, että tämä väestönkehitys kehitys öö, tarkoittaa sitä, että olisi tilaa ja hyvin paljonkin tilaa sille, että ne muuttaisi ihmisiä töihin. Mitä sun kikkapakista löytyy? Sä et ole aktiivipolitiikko. Sä voit sanoa, että tota, oikeasti millä tämä porukka saadaan nyt töihin? Sata niinku 000 tuhatta niinku pitäisi saada töihin sitten. Niin, että mm. et, et, tota, nyt on kerrankin elämässä, nyt sä voit vaan tykittää. Niin. No. <laughs> no, e <laughs> ehkä se nyt lähtee siitä, että et, ka, et, kyllä se on niinku kannustimien ja osittain myös siellä on varmaan semmoinen niin järkevä tasapaino porkkanaa ja keppiä. Se, mikä nyt sinne hallitusohjelmaan on kirjattu, mä en ole sitä niin seikka lukenut, mutta kyllä se numero siellä, se, oliko se nyt 100 000, niin kyllä se arvion mukaan perustuu niihin toimiin, jotka hallitus on itse siellä listannut, kun se kysyy sitä kikkapakkia, niin kai se kikkapakki, joka siellä on nyt listattu, niin tähtää siihen lukuun ja oletettavaa on se, että se on kvantifioitu osana sitä hallitusohjelman muodostamista, että niin on siellä on nyt toimenpiteitä. Eikö nämä luvut yleensä tule valtionvarainministeriöstä tai jostain? No sieltä tulee kyllä paljon lukuja toki Suomessa on ministeriöt... joku puoli miljoonaa ihmistä, se on niinku työttömänä tai sitten tempputyöllistettynä, kurssitettuna, jollain tavalla ei välttämättä siellä, mitä sä oikeasti osaisit tehdä töitä, vaan nyt sen takia, että sun ansiosidonnainen jatkus niin kikkailtu tai sitten joku eläkeputki tai joku muu tänne järjestelmä, niin 100 000 siitä 500 000 porukasta, niin tota, porkkana ja keppiä sä tarjot heille kyllä se on näin, että se pitäisi varmaan olla sekä, että, et sitten niinku, tämähän on myös semmoinen niinku, osittain työmarkkinakysymys. Sitten on selvää, että tämä nykyinen hallitus aikoo tehdä päätöksiä myös ilman, että kysytään niin sanotusti työmarkkinaosapuolelta näkemystä. Sehän nyt tässä herättää kaikenlaisia lakkotoimenpiteitä, että, että tässä varmaan saadaan tämmöinen aika, aikamoinen syksy vielä ja talvi, missä todennäköisesti ja sitten osoittaa mieltään eri tavoin. Tietenkin olisi parempi aina, jos työmarkkinoissa pystyvät sopimaan yhdessä siitä, että miten kehitetään asioita niin, että parannetaan työvisyyttä. Mutta joka tapauksessa toimenpiteitä tarvitaan ja, ja sit työperäisen maahanmuuton eteen, niin, niin siinä ikävä kyllä tämä hallitusohjelma on aika heikoissa kantimissa. Et jos siellä nyt on silti jonkun kokonaisuus, jos pyri jo jolla pyritään lisäämään suomalaisten työvisyyttä niin sitten taas tämä niinku, työperäinen maahanmuutto ja ne oikeasti konkreettiset toimenpiteet. Jolla... Mikä siellä hiertää? No varmaan se on, nämä on ymmärtääkseni aika erityyppisiä käsityksiä siitä, että onko hyvä, että Suomesta tulee kansainvälisempi maa kuin tänä päivänä, koska sehän väijämätön mä tosiasia on se, että jos tänne muut tapailemiset töihin, niin se tietenkin jossain määrin tuo enemmän kansainvälistä luottuvuutta meidän niinku, suomalaisten arkeen ja kaikki ei nähtävästi siitä tykkää, mm. mutta toisaalta mä en tiedä, että kuinka moni sit tykkää siitä, että jos tämä meidän väestönpyramiidi tosiaan kehittyy tämmöiseksi epäsuotuisaksi pyramiidiksi, mitä sä kuvasit aikaisemmin, niin se on kohta semmoinen jo. Niin, no se ei kyllä. <laughs> se ei ole kenenkään suomalaisen etu. Ei, ei mutta eikö tässä ole myöskin vähän tällaista nimby-ilmiötä, että not in My Backyard-tyyppistä keskustelua, että maalikoilla syttyy tällainen mielikuva, että tota, et, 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 et tota, tässä on viime aikoina, ajettu tällaista, että tällaista kaikki tänne vaan syleilevää politiikkaa, ja siltikään ne tänne ei ole saatu oikein ketään tulemaan. Ja, ja siitä sitten, kun sit, sitä kotoutumista ja, ja integroimista ja vaatimuslista ei ole ollut niin kuin, äh, mailla halmeilla, niin, niin tämä niin maahanmuutto, maahanmuutto on ollut niin kuin hoidettu niin huonosti, että se on siitä on syntynyt näköisiä ongelmia, mitä me nyt tiedetään niin kuin esimerkiksi Ruotsissa. Sehän on niin eri mittakaavassa Ruotsissa, mutta niin varmaan on, näin. On, on, mutta siis niin kuin, mihin mä olin tulossa, niin on se, että Tietyllä niin kuin, lepsuudella, hyvää tarkoittavalla, sylelevällä, kaikki tänne tyyppisellä politiikalla on synnytetty saatu aikaiseksi niin paljon ongelmia, jotka on oikeasti ongelmia tietyillä asuinalueilla, että ihmisillä on niin kuin, paha olla siellä. Jengi muuttaa veke, koska siellä on, siellä on niin levotonta ja näin. Ja tämä on synnyttänyt tällaisen niin vastareaktion, joka ehkä myöskin näkyy tässä hallitus no, persujen niin politiikassa, että se, se, totta kai se, se resonoi jostain. Joo, mutta mielestäni niin mun mielestä se niin iso ero tässä on se, että sen takia me puhutaan nyt työperäisestä. Että se on kaivarissa joo, joo, sanoa, joo, me että, joo, niin kuin niin kuin mä, en, kaikki Mä et ymmärrän, että siellä, jos sä asut siellä kaivarissa, niin, teillä niin te voi joku äh, niin perspektiivi asiaa, mutta sen takia on niin tärkeää nyt puhua siitä työperäisestä maahanmuutosta. Että musta tuntuu, että kukaan meistä ei halua, että tänne laajamittaisesti muuttaa ihmisiä niin sosiaaliturvan perään. Mm koska siihen ei ole varaa. Se, ei on ehkä kauni, se on, varmaan kaunis ajatus, että tänne voisi muuttaa myös sosiaaliturvan perään, mutta ei meidän siihen ole varaa. Mutta sen sijaan Suomi itse tarvitsee niin kuin ihan Suomen näkökulmasta, niin me tarvitaan ihmisiä tänne töihin. Mm. Ja kyllä se niin maahanmuuttopolitiikka voidaan järjestää niin, että, me, että tänne mahdollistetaan muuttaminen, jos on töitä. Et sitten Katsin. meillä on ollut niin pieni määrä tämmöistä niin sanottua humanitaarista maahanmuuttoa, missä on myönnetty turvapaikkoja, niin kuin turvapaikkoja niin kuin tarvitseville ja varmasti halutaan edelleen, että semmoinenkin on mahdollista. Suomikin lähetti turvaa lapsia sodan aikana Ruotsiin ja paljon muuta. Meillä mm. on semmoinen historia, että me varmaan arvostettiin sitä, että sai lähettää vaikka sotalapsia Ruotsiin ja niin on niin kuin hyvä muistaa, että senkin tyyppistä toimintaa humanitaarisesta näkökulmasta tarvitaan, mutta niin ne on silti mittakaavaltaan tosi pientä. Mm. Ja me ollaan otettu vastaan tosi paljon ukrainalaisia nyt ja mä uskon, että kaikki suomalaiset, että munkin tavossa asuu ukrainalaisia perheitä, missä me nyt asun kerrostavassa Ja, ja, ja Mun mielestä se on hienoa, että ne on voinut tuoda Suomeen ja he on päässyt niin kuin asumaan turvalliseen paikkaan. Ne on niin kuin äitiä ja pieniä lapsia, heidän isit on sotimassa Ukrainassa ja mä oon siitä, että me on mahdollistettu se, mutta se on niin kuin eri asia. Kyllä, mutta näin nyt oli tän ulkona tästä miljardin eläkeuudistuksesta, mikä on se tämän päivän agenda. Jos me pureudutaan siihen, koska saat siellä ytimessä, sä oot ehkä mm. tekemässä niitä päätöksiä, mutta jotenkin tuntuu nyt, että nyt on kerrottu, että miljardi tarvitaan, tässä on se lista, mitä pitäisi tehdä, ja siellä nyt pitäisi näennäisesti keskustella ja sitten lyödä leima paperiin, mutta rehellisesti sanottuna, että minä, tämmöisen eläkemaksuja maksavana henkilönä, katson, että eihän tuossa listassa ole yhtään mitään minulle. Minä haluan sieltä niistä 25 prosentista niitä eläkemaksuja alaspäin. Itselleni vaikka 20 prosenttiin. Eikö se olisi niin kuin järkevää eläkeuudistusta, eikä tämmöinen niin kuin sen systeemin sisällä tapahtuva uudistus jonnekin pitkälle tulevaisuuteen katsoen? Koska siis eikö nämä eläkemaksut ole jo nykyisellään ihan överiisot sitten, jos oikeasti kun nostetaan se kissa isosti tuohon pöydälle? No ne on sillä tasoa, jotka turvaa sen, että tulevaisuudessa on eläke. Onneksi sä nyt et henkilönä maksa 2-5 prosenttia, sä maksat hyvin pienen siivin, mutta sun työnantaja maksaa sitten merkittävän mutta vaikuttaa kilpailukykyyn. No tämän. vaikuttaa juu, mutta että siis. Ei just siihen niin työperäisen maahanmuuton osalta, että kannattaako täällä Suomessa tehdä vai kannattaako tehdä Aasiassa? No näin se on, mutta siis jos Siis työnantaja puoli. Mutta se, se, on sama henkilö, jos miettii sitä, että työnantajalla on se bruttokustannus tästä tuota, henkilöstä. Sanotaan, että se on se neljä tonnia, tai siitä menee se 25 pinnaa sinne eläkemaksuihin. Ja joka tapauksessa, niin eihän työnantaja maksa sun veroja. Ja suhteessa veroihin se 25 pinnaa on tosi iso, mitä siitä bruttopalkasta taas otetaan. Et kun se on niin kahteen palaan, siivilöity sillä tavalla, että eläke, toi työnantaja maksaa osan ja palkansaaja itse omassa palkkakuutissaan osan, niin se näyttää pienemmältä kuin se oikeasti on. Näin Kyllä. se, on et, et koska, se, se, koska siis näin se näyttäytyy palkansaajan näkökulmasta, koska hän maksaa hyvin pienen osan ja työnantaja maksaa sitten sit sen isomman osan, tämä on just se syy, miksi työnantajat on siinä neuvottelupöydässä. Eläkeyhtiöt eivät ole, vaan siellä on järjestöt ja me tuuttiin jo siihen tuokseen, että te olette näitä AY-pamppuja, niin te ehkä olette siellä taustalla mukana. Keskustellaan me keskenään. Joo. <laughs> Joo, mutta te olette siellä tai teidän järjestöt, missä te nyt olette mukana, se on hyvä asia, että palkansaajajärjestöt on siellä ja sitten on työnantajat ja sitten sopivat keskenään, me sitten toimeenpannaan. Mutta on selvää niin tasoa, yleisellä tasolla, että jos näitä maksuja pienennetään, niin se pienentää eläkkeitä tulevaisuudessa. Mm. Mä en sitten tiedä, kuin moni haluaa, että eväkkeet on pienemmät, mutta jos vaikka puhuit siitä, että veikattaisiin 25 pinnaa, 20 pinnaa, niin sitten eläkkeet suhteessa pienenee about saman verran. Et ei se sen ihmeempi ole, mutta en mä usko, että kukaan haluaa sitäkään. Minkä takia esimerkiksi se tehdä päätöstä, että nykyisiä eläkkeitä pienennetään, nykyisiä maksussa eläkkeitä pienennetään, jos tarvitaan joku eläkeuudistus, se vaikuttaa saman tien ja se vaikuttaa myös tulevaisuuteen. No koska se on hyvin helppo vastaus, koska meillä eläkkeet nauttii me perustuslain omaisuuden suojaa. Nämä on siis ihmisten itse tienaamia eläkkeitä. Ne ei ole mitään niin kuin valtion tai jonkun eläkeyhtiön potissa olevia rahoja, vaan jokaisen eläke Suomessa, jokaisen yksilön eläke perustuu siihen, miten paljon hän on työn teon aikana, eli siis uransa aikana mm. tienannut. Muutetaan sääntöjä. Joo, mutta haluaisit sä, että jos saat kerännyt, kartuttanut eväkettä itse, että joku tulisi ja ottaisi suuta niin kuin pois sitä rahaa. Mun mielestä se on niin kuin aika iso vääryys, koska nämä meidän nykyiset eväkkeet perustuu vain ja ainoastaan siihen, miten paljon se ihminen on itse tienannut ja kartuttanut sitä eväkettä. Sen takia se on perustus vain omaisuuden suoja. ja kyllä Se on mun mielestä niin kuin omaisuuden suoja, ainakin minulle henkilökohtaisesti aika tärkeä periaate. No niin se on, mutta sitten toisaalta tässä on tämä sukupolvien niin välinen niin diili. Suuret vanhat ikäluokat ryöstää nämä niin kuin nuoret ikäluokat. Sehän se tässä juttu. On sitten. Sen takia me täällä rahaporista puhutaan. Niin no, siis fakta on se, että 60-luvulla luotiin tämä järjestelmä, jolloin haluttiin, että sodan käynyt sukupolvi saisi eläkkeet, jolloin heidän lapset tavallaan, jos vähän niin pelkistetään, niin makso heidän eläkkeet ja sitten seuraava sukupolvi maksoi seuraavan sukupolven eläkkeet. Ja me on tämmöinen sukupolvien välinen lupaus. Ää, henkilökohtaisesti itse koen, että eläkejärjestelmästä tämä vielä toimii se tulee toimivan tulevaisuudessa kiinni edellyttäen, että me saadaan että väestön kehitystä vähän oikaistua ja saadaan niin kuin, muita tarvittavia uudistuksia tehtyä. Sen sijaan se, missä se ei toimi, jossa mä niin kuin, tavallaan yhdyn tuohon sun logiikkaan, on niin kuin, julkinen sektori, ei eläkepuoli, vaan se, että me, mä olen paljon itse henkilökohtaisesti huolestuneempi siitä, että meidän niin kuin, julkinen velka, valtion velka paisuu, paisuu ja paisuu. Nytkin otetaan nyt 11 jardia lisää mm. lainaa. Niin se on mun mielestä se, missä niin kuin nämä isot sukupolvet, ja kyllä meidänkin pitää me olla tämmöisiä keski-ikäisiä miehiä täällä no, pikku, kolme No se on vähän määritelmä kysymys, mutta jos mä nyt määrittelen itse, niin <laughs> keski-ikäiseksi <laughs> niin tekin joudutte mukaan tähän kerhoon. Niin Mieleltään nuorekkaita. Juuri ja, näin, ja mm -hmm. hyvän näköisiä, hyvin treenattuja, mm -hmm. juu, mutta mm -hmm. silti niin varmaan määritelmällisesti ollaan keski niin me tällä hetkellä, ainakin minulla on pieni lapsi, tiedät Martinilla, en tiedä onko sinulla, mutta MUN mielestä se, mikä tässä on niin kuin iso ongelma nuorempia kohtaa, on enemmänkin se, että julkinen sektori velkaantuu, velkaantuu, velkaantuu. Ja se on oikeasti ongelma, koska siellä ei ole tällä hetkellä semmoista näkymää, että miten se homma saadaan kondikseen. Sen sijaan, että niin eväkejärjestelmää hoidetaan vastuullisesti kokonaisuuteen, nytkin etupeltoon katsotaan, että se on. Niin kuin Mm. tasapainossa niin, että myös tulevaisuudessa on eväkkeet nuorimmille. Että tämä puoli on hallussa. Väittäisin, että julkinen sektori ei ole. Ja siellä se moraalinen ongelma on, missä jokainen, sekä meitä vähän vanhemmat sukupolvet, mun vanhempien sukupolvi, jotka on 70 plus, heidän ja meidän pitäisi miettiä oikeasti ja katsoa että onko ok, että otetaan 10 miljardia lainaa joka vuosi ja kuka maksaa ne jossain vaiheessa pois. Niin on otettu jonkun matkaa. Että Juu, tota, tässä uusi, tässä niin kuin viiden vuoden sisään kasvatettu 40 prosenttia Suomen yes. niin valtion velkaa. Ja, ja, siis, ja se on totta. Että, että tässä on niin kuin vissi ero eläkejärjestelmän ja valtion velkaantumisen kes suhteen siinä just, että tässä katsotaan nyt jo niin kuin eläkepuolella etupeltoon 30, 40, 50 vuoden päähän, että katsotaan ja varmistetaan, että homma hoituu, että, että näin että halutaan niin kuin löytää ratkaisuja, oli ne sitten mitään ikinä. Valtion velkautumisen osalta, niin se on vain niin vaan helppo olla se poliitikko, joka toteaa, että no, itto soiko, en mä jaksa nyt vääntää näitä ikäviä juttuja tähän pöytään. Tulee sellainen hirveä älämöllä joka suunnasta. Otetaan vaan lisää velkaa ja annetaan mennä, että not, niin kuin, et, et, joku muu saa hoitaa tämän homman, että not my, niin kuin, my concern. Ja, ja, tota, ja tässä mun mielestä palataan taas takaisin siihen, että kun puhutaan tästä työperäisestä maahanmuutosta, niin sehän mun, mun kirjoissa on itsestään selvää, että joo, kannattavaa työperäistä maahanmuuttoa valtiolle, kannattavaa työperäistä maahanmuuttoa pitäisi käydä niin kuin bussilasteitaan hakemassa niin kuin maailmalta Suomeen. Ei nyt asialla uhaten, mutta kuitenkin. Ja, mutta, mutta jotta tämä koko kuvio ja paketti saataisiin niin kunnolla rokkaamaan, niin se vaatii sitä, että Suomessa tehdään enemmän asioita. Eli jos mietitään sitä, että maapallolla ihmiskunta tekee asioita, maailmantaloudessa tehdään asioita, niin se suhteellinen vauraus tulee siitä, että tulevaisuudessa Suomessa tehdään isompi siivu siitä ihmiskunnan tekemisestä kuin mitä nyt tehdään. Ja se, se liittyy ihan vain siihen, että, että, että tota vienti on sitä samaa kuin käy tuunissa ja, ja saa siitä palkkaa, niin valtiotasolla vienti on sitä. Palkan saamista, Et kun sä viet enemmän kuin mitä sä tuot maa vaurastuu. Ja jos meillä ei ole niin kun tekemistä, meillä ei ole vientiä ja meillä ei ole tuloja. Ja sitten ei auta, että me niin miinotetaan maa täyteen niin työperäistä maahanmuuttoa, kun ei ole mitään mitä tehdä. Mutta nämä on tosiaan linkattuna toisiinsa, työperäinen maahanmuutto ja täällä tekemisen kasvattaminen. Et siinä mielessä tämä on, tää on niin relevanttia, mutta öö, Ehkä itseäänikin tai harmittaa se, että kun puhutaan työperäisestä maahanmuutosta, niin se, sen, unohdetaan sen aisapari, joka on siis ul, niin kuin ulkomaisten suorien investointien mahdollistama tekemisen kasvu. Että täällä toi oikeasti on enemmän tekemistä going forward. Ja, ja, ja koko tämän vyyhdin pointtihan on se, että kun me tehdään täällä enemmän, niin verokantokin kasvaa, verotulot kasvaa ja, ja ei tarvitse ottaa niin hemmetisti velkaa koko ajan ja jatkuvasti. Et, et totta kai siis pukankin pitää trimmata niin, että, että, että ei eletä yli varojen. Et kaikki tietää, että kun luottokorttilimitti loppuu, niin, niin muutaman kuukauden jälkeen, niin mitä sä sitten teet? Mut, ja Suomessa on käymässä näin. Mutta että, se iso kuvahan on se, että meidän on pakko saada enemmän tekemistä Suomeen. Siihen liittyy työperäinen maahanmuutto. Siitä ei pidettäisi edes keskustella, mutta, mut kuitenkin näin. No tehän nyt sillä tavalla, että miljardin eläkeudistus on tulossa. Kaikki leimaa sen paperin. Ne on niin ennalta annettu nämä tavoitteet, että mitä sillä haetaan, mitä sillä tehdään. Mutta rahapodissa me ei tyydytä semmoiseen. Ei. Ei. Meillä on oikeasti niin oma näkemys siitä, että mitä pitäisi täällä tehdä. Tietenkin. Me sanottiin nyt jo, että palkansaajilta siitä kaksi vitosesta vaikka 20, niin pitäisi oikeasti saada eläkemaksuja alaspäin. Ja se on sellainen iso tavoite. Joo, mutta ne on työnantajien Ei. maksuja. Ei, hei, työnantaja, se on ihan samat maksut. Se on se sama iso potti, mistä se kaikki maksut lopulta maksetaan. Se pitää tulla pelkästään siitä palkansaajan palkkakuitista. Sillä mennään. Se mahdollistaa se, että sitten ehkä ne palkankorotukset voisivat olla maltillisempia, koska sitä tota, Kätejä jäävää rahaa tulisi sen, näiden työeläkemaksujen alennuksen kautta. Niin hmm. Se tarkoittaisi pienempiä eväkkeitä tulevaisuudessa. Nyt otetaan rakkaisu. lisää riskiä. Me tehdään se eläkeuudistus. Me otetaan lisää riskiä siellä. Pelkkiä osakkeita siellä eläkepossassa, niin tota, ne tuottaa paremmin, niin se maksaa tämän alennuksen näissä niin kuin maksuissa. Kerrotaan eh, nyt äh. nämä rahapodin niksit ihan nopeasti. Eli tämmöinen uppori niin... upporikas ja rutiköyhä tyyppinen lähestymistapa. <laughs> <laughs> no, ei tupla, tupla tai kuitti. Sille, koska <laughs> Jotta... me, tiedetään, me tiedetään kuitenkin, että ei siellä ole ole mitään semmoista supereläkettä, että siitä justerataan näitä sääntöjä matkan varrella ennen kuin me sinne eläkkeelle joskus päästään, niin meidän täytyy nyt oikeasti ottaa isosti riskiä, että meillä on se iso potti siellä odottamassa. Joo, tai ehkä vähän niin eläkejärjestelmä tulisi valjastaa osakemarkkinoilta vetoapua sen suomalaisen eläkejärjestelmän rahoittamiseen. Tämä on niin kuin se, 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 pointti. Mutta sitten myöskin se, että eläkejärjestelmä kolme erilliseen hallinnointaviin osiin, että me parannettaisi niin parannettaisiin läpinäkyvyyttä. Et nythän niin kuin Puhuin tästä rahastoinnista, mutta sitten myöskin se on niin yksi tekeminen, eli se sijoittaminen, varallisuuden sijoittaminen. Sitten on toisaalta tämä palkoista suoraan maksuun tekeminen, se olisi niin omansa, ja sitten eläkejärjestelmän vakuutusluontoiset ominaisuudet omansa. Et, et, et niin tämä eläke, eläkejärjestelmä on moni, koostuu monesta eri osasta, ja tavallaan niin kuin, jos tämä organisaat, organisatorisesti niin laitettaisiin niin kolmeen eri osaan, niin se on läpinäkyvämpää ja sitten voidaan, niin kuin, ne kummatkin osat voi sitten niin kuin, keskittyä siihen oman tekemisensä tehostamiseen. Esimerkiksi just nämä vakuutusluontoiset ominaisuudet, nämähän voisi periaatteessa ostaa maailmalta. Et, et niin kuin, siis työkyvyttömyyseläkkeet, tai muut tällaiset, niin, niin mitä suurempi puoli, mistä ottaa ja näin, niin sitä halvempahan se on. Et mitä isompi vakuutusyhtiö lainausmerkeissä, sitä paremmin se pystyy hajottaa riskejä ja sitä paremmin pienemmällä kululla näitä asioita voidaan hoitaa. Ja Mi Miikka nosti tämän jo esille, mutta tavallaan lopetetaan tämä eläkkeen kutsuminen eläkkeeksi, että se on niin kuin sitä, että kun sä pääset eläkkeelle, sä nostat jalat pöydälle ja alat sijaamaille singapore vaan, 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 todetaan, että se on tällainen lisäturva. Että se ei maksa mitään se uudistus, että me lopetaan sen kutsuminen eläkkeeksi, se on lisäturvaa, jotta ihmiset ymmärtää, että tota, sen ei ole tarkoitus välttämättä olla se ainut tulonlähde. Ne voi jatkaa sitä, Työskentely, vaikka ne saavuttaisi eläkeijän. Ne voi rupea alkaa polttaa niiden tota, omia kertyneitä varojaan tai sitten vaikka käänteinen asuntokauppa kämpälle, mikä on niin kuin suurin, suurin tota, ihmisten omistus, että, et siellä sä voit itse sitten tehdä niitä päätöksiä, mutta ei valtion tai kertyneen työeläkkeen tarvitsisi olla semmoinen, että sit sä nostat vain jalat pöydälle ja lopetat kaiken tekemisen. Niin, no mutta siis tämä nämä on nämä rahapodin ja tota, niin kuin tiedetään, niin rahapuolelta tulee pelkkiä totuuksia. Ee, jos me palataan sulle, sinun, Kalle, niin, niin tota, e, jos mä ymmärsin oikein, niin sulla on ehkä enemmän se, se painotus tämän niin kuin kuvioiden ratkaisemiseen, ratkaisemiseen si, siinä, että taloutta, työperäistä maahanmuuttoa kasvatetaan. No Onko on, tämä niin kuin se, se big takeaway? No sanotaan, että big takeaway on se, että pitkä juoksus, jotta me ei olla taas niin kuin viiden vuoden päästä tai seitsemän vuoden päästä niin kuin uuden, Eväkeuudistuksen ää, äärellä, koska nyt tosiaan viime eväkeuudistuksesta on, on, on kulunut yhdeksän vuotta siitä, kun se sovittiin, ja sitten se astui voimaan 17, mutta sovittiin pari vuotta ennen sitä, niin se, että ei kymmenen niin vuoden päästä taas jouduta tekemään isompia mm. rukkauksia, niin olisi tärkeää, että tehdään sen työperäisen maahanmuuton eteen jotain. Mutta on selvää, että nyt siellä, siellä pöydässä, missä istuu palkansaajajärjestöt ja työnantajat, niin siellä on muut keinot pöydässä. Ne liittyy näihin eläkeetuuksien tulevaisuuteen, mitä te tuossa teidän nikseissä hahmottevitte. Ehkä ei ihan niin radikaaleja kuin mitä te heititte, mutta varmasti näitä tarkastellaan. Ja sitten ne maksut on varmasti siellä tarkastelussa. Toki ehkä toiseen suuntaan kuin mitä Miikka toivoi, että enemmänkin varmaan painetta nostaa niitä. Mutta se jää palkansaajien ja työnantajien ää, niin kuin pöydän ratkaistavaksi ja, ja teillä on nyt hyvät suhteet sinne AY-liikkeeseen, niin te voitte järjestöjen kautta sitten vaikuttaa, niin kuin Podi varmaan pyrkii vaikuttamaan ja, ja me sitten toimeenpannaan, kun te olette sitten eri osapuolet siellä päässyt toivottavasti mahdollisimman hyvään johtopäätökseen. Mulla olisi vielä yksi bonusjuttu. Mitä jos veritas Ahmasis Varman ja Ilmarisen ja yhdistys ja tota, sieltä sitten siivottaisi kuluja pihalle? Taisi tehokkuutta siihen työeläkejärjestelmään ja kuluja alas. Onko siinä mitään järkeä? No, näitä kuluja on laskettu viime vuosina tosi paljon. Aina voi kuluja, mekin ollaan just laskettu tariffia nyt tammikuusta 25 pinnaa, koska on otettu niitä kuluja alas. Toki me ollaan kasvettu myös aika paljon, mutta et itse en usko, että semmoinen monopolijärjestelmä, missä on yksi toimija, niin on hirveän terve miss, millään alalla. Et kyse, Norjan öljyrahasto esimerkiksi. No, se on rahasto, mutta et, et pointti on se, että tämä on silti ala, missä on kilpailua, tai on ala, missä on asiakaspalvelua, jne. Niin se, että me olisi monopoli, niin se hyviä asioita työnantajille, palkansaajille, en usko ne niin säästöt, mitä sieltä voisi saada, joo, jotain, mutta ne on hyvin, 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 hyvin pieni osa siitä, mistä me nyt puhutaan, kun me puhutaan siitä miljardista, että se ei niin kuin nyt tähän hätään auta. Mutta aina tehokkuus näissä yhtiöissä on tärkeää, se on järjestelmän kannalta, legitimiteetin, uskottavuuden kannalta ihan ja O, sen takia mekin koko ajan tehostetaan meidän tekemistä ja niin myös kilpailijat. Mun mielestä tässä on vielä semmoinen homma, että tosi moni haluaa aina sille, että ei katso siihen omaan pesään, vaan näyttää sormenhankin toisen pesään. Nyt esimerkiksi se työpäräinen maahanmuutto, kun se ei niin kuin ole tässä pöydässä tällä tavalla, että joo, sieltä se ratkaisu haetaan. Nyt periaatteessa ne asiat, mihin pystyy itse vaikuttamaan, niin eikö nämä työeläkeyhtiöiden yhdistymiset tai muut kuluhommat, niin voisi just olla semmoisia, että tota, mistä sieltä oikeasti kaivettaisiin. Niin, no niin kuin mä just kerroin sulle, niin me ollaan tosiaan laskettu meidän kuluja hyvin paljon, niin on sun kanssa samaa mieltä. Mutta jos varmaan haluaa yhdistyä veritakseen tai ilmarinen, niin kyllä mä varmaan voin järjestää asiaa, mutta pidän sitä vähän epätodennäköisenä. Näin. Päätämme tämän jakson tähän. Kiitos Kalle. Kiitos. Kun tulit. Kiva ja mielenkiintoinen, värikäs keskustelu. Oikein <laughs> hyvää syksyn jatkoa. Kiitos. No niin, ei muuta kuin hei palautetta Faksilla ja hashtag rahapodia. ensi viikolla uudet aiheet. Kiitos. Yes. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, että et saa sijoittamia sivaroja takaisin.